on silloin tällöin päässyt tekemään reittejä Boulder-tehtaalla. Ja tällä kertaa Beni oli sen verran kiva, että se ilmoitti etukäteen, että ollaan purkamassa yksi seinä. Ja mä pääsin sitten tyhjälle seinälle tekemään reittejä. Mulla oli ajatus tehdä isoista hyvistä otteista tuommoinen vaakahalkeamaan nousu. Ja sitten siihen tehdään ahdas jalannosto, jonka jälkeen hieman pidempi muuvi alaspäin viettävä otteeseen, eli tuommoiseen underiin. Mä en itse kiipeä tässä episodissa, mutta vierailevana tähtenä on tänään Aaron, joka kiipeää juniorin maajoukkueessa tänä vuonna. Ja tapansa mukaan juniorithan flässää meidänkin projektit. Aaron harjoittelee tänään Boulder-kisatilannetta ja yrittää kiivetä 6 reittiä 5 minuutin aikarajassa. Jokaisen välissä on 5 minuutin lepotauko, ja otettiin tähän sitten toi mun settaama oranssireitti ensimmäiseksi. Valmis. Sain vähän hävitsen, että... Lopuksi, jos mä en pääse tätä paljon, niin mä lähden sen huijasta tänne. Mikä on huijaa? Mun selitosta. We'll be right back.
bonus on siinä sitä boksiin, se on. Mäkin pääsin sillä aikaisemmalla, kun siinä oli boksi, niin pääsin jo tohon. Toi on nyt ihan hito vaikea. Joo. Okei. Seuraavan oli sitten tuommoinen musta reitti, joka kiteytyi tuohon keskivaiheella olevaan. On se heiluri dyno, eli siinä pitää ensin keinahtaa vähän vauhtia ja sitten hypätä pelkästään käsiltä ja sitten tuommoiseen iso slopperiin. Tämä oli sellainen, mitä Aaron ei ollut kiivennyt etukäteen, niin myöskin tekee pikkasen vaikeammaksi tätä reitin lukua ja reitin kiipeämistä. Oli siis musta. Mä olin ajatellut tuossa alalla, että mä etsäis tuohon iso. Tämä on niin kuin keltainen reitti on tosi tarkka ton hyppysuunnan kanssa, että pitää ensin toi heiluri saada tehtyä ihan oikeaan suuntaan, jotta se juoksu pystyy lähteä tarpeeksi paljon seinää päin. Ja sitten ton hypyn kannalta pitää olla aika lähellä seinää sen juoksun loppuvaiheessa, jotta sitten se hyppy riittää noihin kahteen otteeseen tuolla kaukana. Onko toi slouppi samassa asennossa vielä? Mutta ote on vähän kauempaa, toi on oikein mun mielestä. Emeli, siirtyykö toi kätsi joten sen oikeemmin? On musta vähän tapahtunut jotain. Mä vaan juoksen. Sitten kun saa vasemman käden sinne, kun mä huuhtisin oikein.
Blizzard. Onko se näin vaikea? Niin silloin... Time's up. Kyllä, sit viimeisenä tuli vielä punainen reitti, joka oli just valmistunut tässä samalla, kun muita reittejä kiivettiin. Tosi fyysinen, melkein, olisiko tuo 40 asteen hänkki. Niin kuin huomaa, että niin aika huonoja otteita ja vähän outoihin suuntiin. Varmaan jeesaisi, jos se backsteppi olisi vähän kauempaa seinästä. Joo, ja tähän pitäisi varmaan laittaa se. Niin. Onks minä? Mun pitääkö kyllä ihan hulluna? Mä oon ihan puhuttu. Mä oon siellä odotat, mutta niinku miettii sitä betaa tässä. Jees. Käytetään kokeilleen. Muutenkin pumppeihin. Tää on nopeammin. Ei se kyllä ole raskas sit, kun... No on se kyllä raskas. Tosi syvä oikea jalan drop niin tuossa keskellä seinää, että noi pinchit pystyy molemmat ottaa ja niistä jatkamaan. Mut erittäin fyysinen. Joo, siinä on vähän, että alkaa, kun olet pyöritellyt jalkoja, niin voit tietysti alkaa miettiä, että onko varpaat enää siellä. Tää tuntuu jotenkin, tää on niin lähellä tässä. Pidä, pidä, pidä! Come on! Come on! Nice! Näin. Nice. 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 Ehkä saa huukattua. Miten Aaron ei meni? Saa huukattua. Kisasimulaatio. Very good, very good. How does your leg feel today? Oh, feeling good. Just crap. No, monkey never crap. Because a monkey every day bananas. Two.